No niin, eli tässä olisi sitten lähtötilanne. Uhraan tuosta huonoin kuntoiset tolpat, mitä mulla on, ja aloitetaan sillä, että nypitään näistä nuo paskat jarrukilvet pois ja laikataan nuo alkuperäiset alajousilautaset pois ja sitten vähän putsataan ja sitten ruvetaan suunnittelemaan putken lyhentämistä sopivaksi lyhyemmälle iskarille. Eli alkuperäinen rakennehan tässä on näin, että tämä itse tolppaputki toimii niin öljysäiliönä ja sitten tässä on pelkästään niinku se mäntä. Mäntä tulee tähän putken sisälle, mutta nythän meillä tulee tähän sitten ihan erillinen patruuna, jossa on öljytila sitten siinä itsessään patruunassa, niin se tulee tänne putken sisälle se patruuna ja Joo. Ja jousilautanen laikataan pois ja tähän tulee sitten sen säädettävä kierreholkkiosa tähän liukuu just tämän päälle ja se hitsataan sitten tuohon tolppaan ympäri. Siitähän se irtoaa, kun aikansa jyystä. No niin, nyt olisi paskahommat tehty ja pääsis sitten vähän tekemään noita mukavempia juttuja. Niin. Iskari on kakkoskoppasen golfin, mikä tähän tulee. Ja nyt olisi tarkoitus sitten lyhentää tuo Datsunin oma tolppa tälle golfi-iskarille passelin pituiseksi. Niin siihen saapi sitten hyvin madallusvarraa. Tää on ihan varmaan menee aika moni vanhempiin japseihin tuonne putken sisälle tämmönen golfin patruuna. Ja tätähän ei tietysti, jos ei halua madaltaa, että haluaa pitää putken orkispituisena, niin tonnehan voi holkin puottaa tuonne putkeen ja sitten että se iskari tulee sen päälle, niin kiristyy tuosta kiinni, niin sopii vaikka johonkin ihan museoprojektiinkin sillä lailla. Kierreholkit tuli semmosesta kuin Hautalahden metallityö. Nyt saat ilmasta mainosta, ole hyvä. Ja nää sopii just tähän sopivasti tähän Datsunin putken päälle. Sitten jouset on TA Technicsin varajouset Tuning Designista. Sinnekin ilmasta mainosta, olkaa hyvä. Ja nää istu sitten sopivasti näihin Hautalahden holkkeihin. Näin. Ja sitten yläpäät on raseosa.fi tämmöset laakeroidulla lautasella olevat. Ja nekin istu noihin TA Technicsin jousiin kuin isä äiti. Ja siitäpä se tulisi sitten. Lyhennetään ekana tuo tolppa sopivan pituiseksi ja säästetään siihen tämä yläosan tämä kierrepätkä, että saadaan tällä alkuperäisellä mutterilla niin kiristettyä tuo patruuna tuonne sisälle. Eli otetaan tuosta välistä sen verran, kun tuo iskari lyhkäsempi, niin poikkee ja hitsataan takaisin kassaan. Sitten kun se on tehty, niin sovitetaan tuo kierreholkki semmoselle passelille korkeudelle, että siihen saadaan haluttu
säätövaraa ja otetaan varmaan maksimit, että saadaan maksimit alaspäin menemään. No niin, nyt olisi tolpat lyhennetty ja tulin vielä kipeäksi tuossa yöllä, niin ääni nyt on vähän mitä on, mutta toivottavasti saadaan sen verran selvää. Nyt sitten vaan ruvetaan sovittamaan nuo holkit tähän haluttuun kohtaan ja hitsataan kiinni ja silloinpa se alkaa olla siinä. Noin, ja nyt on sitten ammattimaisella saumalla hitsattu holkit siihen paikalleen ja suihkitaan tuosta tuolla sinkkispreillä ne hopeeksi. Mä nyt vedän ton kierreosankin. En mä tiedä pysyykö se siinä se maali, onko se minkälaisella välyksellä tuo mutteri, että hieroako se heti siitä kokonaan pois, mutta katsotaan.
No niin, sieltäpä tuli postissa sitten nuo yläpäät vielä ja näissä olikin, että näihin tulisi nämä holkit molemmin puolin tähän. Näin, mutta tässä tulee nyt ongelma, että ei riitä pituus tässä meidän iskarin varressa. Niin tehdään silleen, että kun tää näkyy istuvan tähän, onneksi meillä nyt tuli tää laakeroitu ylälautanen, niin jätetään tuo alempi holkki pois ja tuo tuntuu istuvan just hyvin tuohon kartioon. Niin laitetaan se vaan tuohon kartiolle ja sitten ohkaisempi yläholkki laitetaan tähän päälle. Onko se valunut tuonne? Onhan se valunut. On se paljon pitempi. Joo, eli tuo. Noin. Siihen saadaan vielä mutterikki paikalleen. Jep. Laitetaan seuraavassa videossa niitä alle ja toivottavasti sopii, eikä mennyt ihan päin persettä.